Noora Herom, pelipaikka keskikenttä ja puolustaja. No mä aloitin mun veljen kanssa FC Vikingeissä, pelasin poikien kanssa hetken siinä ja sitten meninkin Koivukylän palloseuraa. Menin itse asiassa hyvän valmentajan takia ja seurasin itse asiassa tätä valmentajaa ihan Tuusulaan asti, että olisin sitten Tuksissa ja siitä menin sitten niinku HJK ja Honkaa ja Åland Unitediin ennen kuin menin sitten Tanskaa ammattilaiseksi. Ja Tanskasta mun matka jatkui Italiaan ja siellä mä olin sitten 3 kautta, pelasin Bresciassa ja AC Milanissa ja nyt yksi unelmista täytti ja pääsin Englannin pääsarjaa pelaamaan, että nyt pelaan Brightonissa tällä hetkellä. Se polku on ollut itse asiassa tosi tärkeä, että on saanut paljon erilaista kokemusta ja nähnyt vähän erilaista kulttuuria ja erilaista sarjaa. Ja mun mielestä ollut tosi mielenkiintoinen polku ja on tykännyt siitä tosi paljon itse, että tähän mennessä ainakin on mennyt niin kuin olen itse tykännyt. Kyllä on noi nuorten U20 MM-kisat ja naisten EM-kisat. EM-kisat 2013. Ne on varmaan ne suurimmat ja sitten tietysti Tanskan tuplamestaruus. Ja mä sanoisin ihan, että vaan kokonaisuutena, kokemuksena, niin on jäänyt paljon käteen. No, jalkapallo on mun ammatti, mutta myös intohimo on ollut niinku ihan pienestä asti sellainen, mistä mä vaan nautin olla sen pallon kanssa, leikkiä pallon kanssa ja tehdä sen kanssa juttuja ja pelata pelejä ja kilpailla. Ja se on niinku, mitä mä sanoisin, intohimo ja vaikka se on ammatti, niin silti se on niinku sellainen asia, mitä mä tykkään tosi paljon tehdä. No, mut tunnetaan siitä, että mulla oli aina pallo mukana, että ihan missä vaan, että mä nukuinkin pallon kanssa ja olin katsomassa siskojen treenejä, niin pomputtelin siellä ja mulla oli aina sellaiset omat, piti saada omat enkat pomputtelussa ja jotenkin aina just ollut vaan pallo mukana ja tykkään vieläkin ihan vaan, että kun menee kentälle, niin ottaa sen pallon ja pomputtelee sen kanssa vähän ja että pitää sitä sellaisen kaverina, että se on hyvä tosi jalalla, että no, se oli tietysti jännittävä hetki ja se on ollut aina pienestä asti sellainen unelma, niin kun se toteutui, niin olihan se siisti fiilis. Et mä muistan, että me oltiin Veississä kaksoismaaottelussa nuorten maajoukkueen kanssa, että tulee aina olemaan siis sellainen muisto, mitä ei ikinä unohda. No, mä itse harrastin siis pienempänä salibändiä, mutta ehkä niin kuin tällä hetkellä tykkään pelailla. Mä tykkään pelailla tosi paljon eri pelejä ja seurata eri urheilulajeja. Mutta ehkä sellainen nyt, mikä on saanut uusin, niin mä tykkään padelia pelata. Et on kesällä. Kesällä olen pelannut sitä jonkun verran. Että ehkä se on sellainen uusi, mutta muuten niin kuin jo, itse asiassa kaikki urheilu kiinnostaa. Ja et on aina ollut kuitenkin, urheilu on ollut osana elämää, iso osana elämää. No, tällä hetkellä mä opiskelen aika paljon, mutta itse olen sosiaalinen, tykkään olla ystävien kanssa paljon ja viettää vapaa-aikaa läheisten kanssa. No, persoonana olen puhelias, sosiaalinen, iloinen, varmasti aika hyvin tuun kaikkien kanssa toimeen, että siinä nyt oli muutama ainakin. No, ehkä just mä uskon, että mä olisin jotenkin urheilun kanssa tekemisissä ja toivottavasti niin uran jälkeen just ehkä on sellainen, että haluaisi jäädä kuitenkin urheilun pariin jotenkin, että ei ole ehkä sellaista selkeät kuvaa vielä, että mitä haluaisi, mutta varmasti joku sellainen, että pystyy olla asiakkaiden kanssa tai ihmisten kanssa tekemisissä ja jotenkin auttaa suomalaista urheilua tai urheilua ylipäätänsä ja varsinkin ehkä haluaisi just tyttöpuolella tehdä jotain. Jotain, mikä on sitten ehkä sellainen niin kuin kehitystyö tai jotenkin, mistä näkee sitten sen tuloksen ja pystyy tekemään hullulla töitä sen eteen. Ja sitten just on kiva nähdä, jos tulee tulosta ja just olla ihmisten kanssa tekemisissä, niin se on varmasti se, mihin mä päädyn uran jälkeen. Mä en tiedä ihan itse, että mikä sai mut pelaamaan jalkapalloa 4-vuotiaana, mutta tarina kuuluu niin, että yksi päivä vaan ilmoitin äidille, että nyt pitäisi päästä pelaamaan jalkapalloa ja äiti sitten vei mut pelikentälle ja ajatteli, että ehkä tää niinku innostus pienen hetken kestää, mutta ainakin toistaiseksi on vielä kestänyt tähän päivään asti.